En mä tiedä. Mutta mitä ei ole näkynyt noista kehonrakennuksen puolesta? Niistä ei ole näkynyt silloin tosi paljon noita. Mitä ihminen menssysi ja niidenkin läsnä. Niitä on koko ajan Instagramissa paljon. Katsotaan. Kyllähän se on niinku Britannia isoja. Onko se poikolla? No en mä tiedä. En mä tiedä. Se on suhtuskysymys. Näin takia mä oon ottanut. Mä oon kysymään tätä. Tässä on niinku mun henkilökohtaiset tavarat, millä mä niinku pärjään yhteen. Mä en nyt saa pärjätä noin. Mä en nyt saa pärjätä noin. No meina se. Siellä on mun posehousut. Eli farkut. Niin. Niin kun bokserit voi kääntää aina toisin tai sukaatti voi kääntää. Kuhta sen vähän soihkussa. Nimenomaan, sillehän se menee. Britannia. Komentti. Mutta jotenkin hassulta, että tää on myös kehonrakennuksessa. Joo. Mitkä fiilikset Samilla? Ihan hyvät. Ologialla onko vähän parannut. Joo. Niin sä olit vähän tossa aika... semmoinen... Omissa maailmoissa. Omissa maailmoissa tossa vielä Helsingin kentällä. Mutta... pikku hiljaa. Sulla on ollut vähän jotain tautia pikkusen päälle. Joo, vähän meillä on poskentelu tullut tulossa. Joo. Ei se anneta enää häiritä tässä vaiheessa. Ei tässä vaiheessa. Ei kun vaan painetaan menemään tää viikonloppu. Kyllä. Se mennään vaikka käsillä seisti. Joo. Melkoisia murjuja nää kyllä on täällä. Ei voi muuta sanoa. Ihan kiva käydä Britanniassa. Ei oo ikinä tullut käyntiä. Joo. Hotellilla Birkinghamissa ja Coventryssä. Puntari aamuja. Tyhjenee. Pikkuhiljaa. Semmosta. Paino oli aamulla 79,4. Se on nukuttu joku 4 tuntia vaan. 4 tuntia vaan tässä. En tiedä, heräsi hirmu virkeänä. Olis on voinut vähän pitempään nukkua. Kunto on ihan jees. Vettä tulee vielä aika paljon. Muuta, mutta suu on aika kuiva kyllä. Menin tsekkaan tuossa aamupalat ja muut, mitä siellä on. Niin no on siellä kaiken näköistä läskipersetteriruokkaa, mutta
Mulla saattaa ihan nyt välistä tällä reissulla se. Se. Tänään on semmonen agenda, että syyvän, juuvan, kävän kaupassa ja sitten pitäis käydä vetämässä treeni ja sieltä suoraan sitten puntarille ja kisavärien laittelua illalla. Top Tania ja Maarit vetää mulle ja sitten toimii samalla jaakkurin Sami huoltajana siinä, niin laittaa Samillekin värit. On ollut aivan kyllä huippuporukka täällä mukana. Tuossa Renne ja Pikkalan Timo vaimona ja Ketolan Juha ja Johannes Loima. Ihan jees, hotelli vähän ehkä pieni huone, pikkusen kostea ilma täällä. Ja kauppa on kyllä, täällä kyllä herkkua löytyy kaupasta, jos haluaa. Voisin vähän sieltä kuvatakin jotain. Tässä sitten lauantai-iltana saa syyväkin jotain. Ehkä jo tänä iltana tai huomenna aamuna. Ei mitään, palautaan, mä rupean vähän lepäilemään. Sitten kauppaa. Kauppaa. Joo. Kyllä. Paikalliseen markettiin. Täällä on lämpimästi päällä. Hikoilee. Eikä tuu kylmä. Täällä on aika tämmönen kostea. Kostea keli tämmönen. Niin on, joo. Onko se tuolla työelämässä tai... Joo. Siellä on paikallinen Prismaa. Otetaan vaihtoehtoja, niin voipi sitten valita siitä. Yksi jokaista, niin sehän on hyvä. Sitten katsotaan jotain muuta. Mitä nää on? Tässä on triple. Mä voin sanoa näköisen, kun on pienempiä vessiä, mitä meillä ei ole. Nähän ei ole kuin muutaman pennin, niin se on ihan samaa. Kato tuota keksiä. Jeesus, mitä määriä kaikkea. Semmosta keräämpi mukaan. Puuroa ja kaikkea tämmöstä perus. Isojen jälkeen niin vähän kaikkea eri makuja. On kiva. Hän? Yeah. Yeah, I'm not filming you. No, mitä Marit tuli ostettu? Kaikkea terveellistä. Joo, tosi terveellistä kai. Joo. Ei vaan ihan oikeesti kyllä tuolta saa kaikkea kun vaan. Saahan täältä, mutta jos haluaa ostaa jotain terveellistä. No joo, kyllä täällä. Kannattaako täällä nyt elää liian terveellistä? No ei. Ei oo mikään pakko. No ei ainakaan lauantai-ilta. Kannattaa se laittumaan, kun ei syö riittävästi. Ei ainakaan lauantai-ilta. Missä se timppaa? Siellä. Hyvä, nyt mennään takas kämpille. Niin, kisavärien laittoa, Top Tania ja mä.
Joo. Mitä? Saanko me syödä näitä? Saat. Täh? Selvä. Emme kyllä saa syödä nyt vielä näitä. Onneksi minä saan. Tommi voi syödä. Yes. Very noches. Kyllä. Mikä täällä on? Etuja noota. Niin. Semmoinen toinen tuota suomalaisesta pöytää. Sen vaan painat sitä mihin tavallaan osaan ja ravintola, että istuu sitten niin kuin meitä kysyä. Kyllä. Miksi tämmöistä ei ole Suomessa? Varmaan joku saatana AY-kommunista suhtuu siitä. Niin. Ollaan tekemässä iltapala. Tällä kuivaa. Hyvä Pekka, hyvältä näyttää! Siinäpä oli vähän sieltä Britannian reissusta muistoja tuota, ja ne syy minkä takia jäi laittamatta noin videot aikoinaan, niin oli ihan yksinkertaisesti se, että ei vahvu viittanut, koska kisat meni miten meni, en muista sijoitustakaan, olisiko se ollut joku 8. Ja ei sille miellyttänyt itseensä ollenkaan, niin sitten se vaan se fiilis semmonen. Kyllä ne tiedät, kyllä te tiedätte ainakin ketkä on kokenut samaa, niin silloin ei vaan huviita. Nyt kun on vähän viksumpi ja vanhempi, niin ei enää oikein jaksa välittää. Ne on vaan kisoja, yksiä kisoja ja sijoituksia ja niistä pitää vaan oppia. Niin, toivottavasti tuota tykkäsitte tuosta Pekku-pätkästä. Se oli vähän erinäköinen kaveri siitä kuin nyt. Jatketaan videoiden tekoa. Moro.